Morjes, se on Vespa taas tässä. Nyt on mielenkiintoinen video, nimittäin nyt on mielenkiintoiset energiat, niin kuin näkyy tästä. Skumanin resonanssi tosiaan on 3 päivää putkea nyt vetänyt tapeissa. Eli aina kun tulee tämä valkoinen energia, niin sitten se on niin kuin tapeissa se energia, tai korkeavärähteistä se energia. Eli se menee tänne 40 Hz asti. Se on ollut 3 päivää. Sitten siinä näkyy tuommoinen pieni blackout myös, että se ei vastaanota dataa. Siellä on joku häikkä tai sitten se energia on niin korkeat, että se ei pysty vastaanottamaan. Mutta 3 päivää putki on ollut nyt, eli toikin on ihan mielenkiintoista aina välillä seuraa. Schumannin resonanssi ihan mittaa maapallon magneettikenttää, eli siinä niin kuin olevia taajuuksia. Eli aika korkeassa näköisessä mennään. Mulla on tässä muutamiakin juttuja, mitä mä haluan puhua. Mä osan kerroin siinä, meillä oli se yhteinen meditaatio live-jutska silloin. Niin siinä sitten loppupuolella oli myös yhteistä keskustelua, niin siinä mä kerroin vähän jo näitä juttuja, mutta jos ette silloin ollut seuraamassa tai kertaus on myös opintoja äiti vai miten se menee, niin mutta tässä on myös muuta asiaa, eli siinä mä kerroin tästä keltainen lapsikeissistä, sitten kuittien siunaamisesta, mä muistan oliko siinä livessä vai oliko, tai yleensäkin siunaamisesta, niin oliko siinä livessä vai oliko mä jollain pastovilolla sitten sanonut, mutta tosiaan, jos kiinnostaa, että miten mun paasto meni, niin se kesti noin 5 päivää. Eka päivä oli mehupaastoa, sitten oli 3 päivän vesipaastoa ja sitten seuraavan päivän neljännen vesipaaston päivän aikana siinä illalla lopetin sitten sen paaston. Sellainen, mutta niillä videoilla sitten mä tosiaan kirjasin vähän ylös sitä, että mitä mä tein silloin, minkälaiset meditaatiot mä tein ja miten se paasto edistyi, millaiset fiilikset oli ja muuta, mutta mä kerroin vähän muistakin jutuista, että jos ne kiinnostaa, niin siellä sitten kävin myös vähän Elena Dananin uutta kirjaa ja kerroin vähän, mitä tuossa Katin kirjassa oli myös juttuja. Mutta mä ajattelin, että mä nyt kerron tässä tosiaan tuosta keltaisesta lapsesta, tuosta siunamisesta ja sitten mitä mulla annettiin unessa tuossa jonkun aikaa sitten, niin annettiin informaatio ja tämä keltainen liittyy siihen. Ja nyt mulle annettiin, että keltainen energia. Et siinä oli joku pitempi viesti, mutta mulla oli silleen, että nyt mä en jaksa kirjoittaa ylös tai muuta. Mutta se tuli niinku uudestaan, että keltainen energia. Ja mä ajattelin, että okei, no mä kirjoitan sen ylös. Ja mä ymmärrän, että tuo liittyy sen keltaisen lapset, mun täytyy kertoa se tällä videolla myös. Ja että jotenkin kesän energia, se on keltaista energiaa. Ja tähän liittyy myös tämä värimatriisi. Tässä aikaisemmassa unessa nimittäin annettiin sana aether, eli ether, eetteri. Se on tietynlainen 3D-5D-rajapinta. Eli jos mä oikein olen tämän ymmärtänyt, tämä on aika laaja aihe. Wikipediasta löytyy eetteristä enemmän informaatiota siitä, miten se liittyy näihin D-juttuihin ja sitten miten se mystikas nähdään ja niin edespäin. Ja se on myös käsittääkseni se, mitä pitää Einstein koitti tutkia, että mikä on se eetteri vai oliko Tesla. Kuitenkin muutamat tiedemiehet on tutkineet sitä ja koittanut selvittää, että mikä tämä eetteri, mikä pitää kaiken kasassa niin sanotusti. Eli mikä pitää atomit paikalla, meidän kehos, että ne ei vaan lähde menemään ja niin edespäin. Joo, niin siinä unessa mulle tuotiin, siinä oli sellainen mamma, mikä oli niin kuin matkustelu rinnakkaisissa todellisuuksissa, ja kun mä olin siinä unessa, niin mähän olin silloin siellä myös rinnakkaisessa todellisuudessa, eli nämä unethan on sitä astraalia, niin mä olin matkustanut siihen todellisuuteen, ja mä tiesin, että se on rinnakkaisessa todellisuutta, ja mä saan sieltä oppeja sieltä mammalta, joka on matkustellut rinnakkaisessa todellisuuteen, onko hän käynyt esimerkiksi meidän todellisuudessa, hyvin mahdollista. Mutta mä kävin siellä, niin siinä oli sellainen rivitaloalue, ja sitten se juttelin siinä niitä tyyppien kanssa, niin ne piti sitä mammaa vähän höperönä. Ja sitten kuitenkin mä niin kuin halusin mennä sinne juttelemaan. Huomasin, että siinä ovessa oli jotain koodeja. Että siinä oli jotain kirjaimia, ja mä laitoin sitten sinne sen A tai E jotenkin, että sitten tuli se Ether-sana sitten. Sitten sillä oli semmoinen joku veli, mikä muodostui erilaisista palasista, oli sellainen rinkula, ja sitten sinne keskellä piti laittaa sinne pyöreä pala, että se muodostui se koko juttu. Tavallaan se symbolisesti kuvasi sitä, että mulla oli jotain tietoa, mitä hänelle ei ollut, ja hänellä oli jotain tietoa, mitä mulla oli. Mutta sillä oli todella tieteellinen lähestymiskulma, ehkä vähän liiankin tieteellinen
silleen, että me voidaan antaa kaikille eri osa-alueille semmoinen, tiedätkö, että mitä lasketaan tieteellisiä kaavoja. Eli tieteelliset kaavathan on käytännössä, mitataan jonkun suhdetta johonkin toiseen asiaan. Esimerkiksi auto painaa 500 kiloa, ja jos me mennään 10 kilsaa tunnissa seinään päin, niin mitä tapahtuu? Mikä on se voima? Eli massa kertaa nopeus käytännössä siinä. Jos me mennään sitten 50 kilometrin nopeudella, niin se massa kertaa 50 sitten taas. Eli se on niin kuin se nopeus on siinä isompi voima. Se nopeus kasvaa, massa ei kasva siinä, mutta jos me laitetaan sinne auton taas, niin se paino ja sama nopeus, niin se voima on taas enemmän tälle. Eli niille voidaan antaa eri niin kuin voima, voi olla vaikka V tai kova P, power tai mitä tahansa, mutta joo. Nopeus on yksi ja no just näitä tämmöisiä laskuja. Mä olin fysiikassa aika hyvä, se oli mun yksi parhait koulussa lukematta, niin sain helposti kaseja sieltä. Koska mun mielestä se oli vaan jotenkin loogista ymmärtää, että miten asiat vaikuttaa toisiinsa. Ja mä oon ollut aina siinä jotenkin, tällä tavalla pystyn näkemään ihmisissä, asioissa, mediassa niin kuin yhtäläisyyksiä. Mä näen sinne taustalla, että miksi tää on näin. Eli se, että ketkä siellä vaikuttaa, mitä viestiä ne haluaa antaa, mikä narratiivi niillä on. Mä näen sen narratiivi. Mutta samaan aikaan mä näen sen, että miten se asia oikeasti on niin kuin laajemmassa mittakaavassa. Mutta joo, eli tässä puhutaan eetteristä sitten. Hän kertoi siitä tosiaan, että hän on rikas matkustellut jotain. Ja sitten se naapuri ei ole niin kuin uskonut oikein sitä, mutta sitten se kuitenkin se naapuri kertoi, että hänellä on jotain ihmeellisiä kasveja sen pihalla, mitä se kasvattaa. Eli se oli ilmeisesti tuonut toista rinnakkaistodellisuudesta niitä siemeniä. Ja kasvatti siellä niitä hänen erikoisia kasveja. Sitten me käytiin siinä keskustelua jonkinlaista, ja sitten kun se opesi sanoa, antaa näitä kaavoja ja tämmöisiä just, että niin mä sanoisin vaan, että mä menen, että sä monimutkaistat liikaa, mä sanoin hänelle näin. Mä sanoin, että eri todellisuuksissa ja universumissa ja galaksissa ja kaikessa on tietynlaiset blueprintit. Esimerkiksi, miten yhdestä siemenestä, mikä on pelkkä siemen, sä voit ottaa se osiin, niin siinä on vaan ruskea tai jotain juttua, niin miten siitä kasvaa just tietynlainen kasvi, kun toisesta siemestä kasvaa toisenlainen kasvi? Miten se osaa lähteä ylöspäin? Miten se osaa muodostaa ne lehdet tietyn muotoisiksi ja niin edespäin? Mutta siinä pienessä siemenessä on informaatio, koska siinä on se blueprintti. Se on se DNA. Ja meissä on myös se blueprintti, DNA esimerkiksi. Voidaan käyttää sitäkin sanaa. Mutta sitten meillä on erilaisia blueprintteja, erilaisia matriiseja. Mä käytän matriisisanaa nyt tarkoittamaan sitä kudelmaa, mikä luo jonkun tietyn. Kasveilla on oma matriisinsa, ne kasvaa tietyllä tavalla edespäin. Tietyllä lajeilla on oma juttunsa. Esimerkiksi meidän ihmisen värimatriisi, voidaan puhua siitä, eri RGB tai punavihreä sininen, kolme pääväriä, mitä me nähdään, johtuu siitä, että meillä on kolme tappisolua. Tietyt peruslajit näkee 8 eri pääväriä, esimerkiksi ne näkee enemmän värejä kuin me, niin edespäin. Mutta tämä on meidän se kolme värin perusmatriisi, on tuo RGB niin sanotusti. Ja etteri voidaan nähdä niin kuin 3D ja 5D välipintana. Eli se on niinku se vielä, se on niinku olemassa tässä, mutta me ei niinku nähdä ja havaita sitä täysin vielä. Niin kuin tuossa Katin kirjassakin kerrotaan näistä galaktisesta federaatiosta, näistä muun muassa Siriuslaisista, mitkä kuuluu galaktiseen federaatioon, niin niillä on tuolla isot emoalukset, kumpa sanaa halutaan käyttää. Niin ne on valtavan kokoisia, mutta me ei nähdä niitä, koska ne on korkeammalla värähtelyllä. Ne on siinä meidän RGB-värimatriisin ulkopuolella, meidän tunnematriisi ulkopuolella, meidän niin kuin havaintomatriisi ulkopuolella. Me ei nähdä niitä värejä, mitä täällä on olemassa esimerkiksi kaikkia, koska me ei olla siinä värähtelytaivuissa vielä. Ja se värähtelytaivuissa luo se meidän todellisuuden, eli se ihmiset, joilla on yliluonnollisia kykyjä, mitä me kutsutaan yliluonnollisiksi kyvyiksi, tarkoittaa vaan, ei ole mitään luonnollisen yli. Vaan ne on luonnollisia kykyjä, mutta ne on harvinaisempia kykyjä ja ne vaatii sen oikean taajuuden. Et siitähän puhutaan, että jotkut munkit pystyy muuttumaan valoksi tai bilokaatioon, ne pystyy olemaan monessa paikkaa samaan aikaan. Tai niin kuin hokologi esimerkiksi pystyy siirtelemään objekteja sen mielenvoimalla. Lasikuvualla on joku, ja se pystyy sitä liikuttamaan ja niin edespäin. Ja hän on pystyy myös levitoimaan ja muuta. Sitten voisi olla monta mieltä, joku ei usko niihin videoihin ja ne kaikkihan pystyy nykyään feikkaamaan, joo, mutta onko mahdollista, että nämä kyvyt on aitoja? Näitä on tutkittu ihan tieteellisesti, muun muassa Nina Gulagina, niin
sitten sanottiin, että jo hänellä oli magneetteja ja kaikkea tällaisia. Se, että mä pystyn tästä kadottamaan tämän objektin vaikka näin, että mä, kun sit, se on tuolla, että mä avaan mun kädet, että se on kadonnut. Mutta se, että joku taikuri voi tehdä sen illuusion, että se katoaa, niin se ei tarkoita, että se aito kadottaminen on myös mahdollista. Se, että Ninakin kullakin osa kyvystä voidaan selittää sillä, että joku taikuri saa samalla tavalla tehdä, että joo, että sillä oli magneetti tuolla jossain ihoalla ja sitten kun tuolla oli folio, niin se sai sen liikkumaan. Mutta kun katsoo ihan kriittisesti noita, niin siellä on lasikuvun alla ollut myös objekteja, mitkä ei ole magneettisia, mitä se on pystynyt liikuttaa. Ja sinne ei pääse ilmaan, kun siellä on lasikupu. Ja plus siellä on, niin kuin, ne oli tieteellisiä kokeita, se käytiin aina läpi, että sille ei ole mitään juttuja. Se oli hyvin tarkoissa laboratorio-olosuhteissa. Sitä tutkimuksia tehtiin monta vuotta, niin luulisin, että se olisi jäänyt kiinni jostain langanpätkistä tai jostain niin kuin aikoja sitten jo. Ei koskaan jäänyt. Mutta nämä piilotettiin tarkoituksella, koska silloin kun näistä nämä, niin kuin kielletään nämä kyvyt ja ne peitetään ja valveksitaan tai mitä tahansa pelotellaan jopa niitä kykyjä omaavia sen takia, että ne ei tule julki, koska sitten on nämä tietyt osastot, mitkä haluaa niin kuin käyttää niitä omaksi hyödykseen. Että jos nämä olisi normaaleja kykyjä meillä kaikilla, niin ne menettäisi sen valtansa sitten meihin. Se on siellä salailun taustalla. Sitten siellä on tietysti pelkoa, pelolla voidaan aina hallita tai on aina hallittu. Ja sen takia myös nämä kyvyt, kun mä puhuin, että mun keillä ja tämmöisillä oli taitoja, se johtuu siitä, että niillä on sydänkeskus auki, niillä on chakrat auki. Eli se suurin juttu, millä tavalla nämä onnistuu, on tunne. Pelko supistaa, onnellisuus, rakkaus laajentaa tajuntaa. Sä vois mennä vaikka päihteisiin, niin alkoholihan supistaa, sen takia se on laillista. Tupakka supistaa, se on laillista. Kannabis laajentaa, joskus vähän liikaakin, se voi olla ongelma myös, ja en sano, että en ole tässä mitään nyt laillistamassa sitä, mutta kyllä se pitäisi laillista. Joo, tuli vähän sekin sanottu. Mutta se laajentaa tajuntaa, ja sen takia se on näille hallitseville elitille ongelma. Koska viimeisten tajuntien rupeaa miettimään, että miksi meillä on rahaa, täytyykö meidän käyttää rahaa, että mitä jos me ei käytetäkään rahaa, mitä jos me ruvetaan toimia tässä yhdessä. Niin sitten se on ongelma niille, jotka käyttää rahaa ja sen kautta hallitsee meitä. Mutta joo, ei mennä siihen nyt tässä sen enempää. Täällä muorilla oli kyky rinnakkaistoimismatkailu, ja se onnistuu rakkauden kautta. Meditaatiossa yleensä keskitytään, rentoudutaan, puretaan kaikki ajatukset. Sieltä yleensä avautuu se rakkausleveli tai jonkinlainen positiivinen transsitila, millä pystyy sitten näitä juttuja tekemään. Eli keskittyminen, fokus on, ja sitten tunteet on se. Empatia muun muassa, sehän on suoraan telepatia. Sä koet sen ihmisen niin kuin tunteet, sä tiedät täysin, mikä se juttu on. Sen takia muun muassa rakastavaiset on yleensä todella telepaattisia, koska ne rakastaa toisiaan, ne täyttää toistensa lauseita. Ja on tehty erilaisia korttikokeita ja testejä myös sitten, ja on huomattu, että tämmöisillä ihmisillä, mitkä on niin kuin rakastaa toisiaan, niin heillä on paljon suurempi telepaattinen yhteys kuin esimerkiksi on jollain on johonkin naapuriin tai muuta. Et jos me laitetaan sama huoneeseen tekemään testejä, niin ne tulokset on 10-100 kertaa niin kuin isompia niiden välillä, mitkä rakastaa toisiaan, kuin ne, että ne randomityyppejä. Ihan vaan sillä, että toisella annetaan korttia, sitten se lähettää päässään viestiä, mikä se korttia ja toisen pitää veikata. Niin sehän ylittää, noissa on niin monta kertaa jo ylitetty se matemaattinen mahdollisuus, että se olisi sattumaa, että näin. Niitä testejä on tehty tuhansia ja tuhansia ja tuhansia. Mutta ei näistä hirveästi meidän yhteiskunta puhu, mutta metsi puhuu. Joo. Kyllä, juu. Ja sitten toisto on myös se, eli fokus. Fokus johonkin asiaan, että keskittyy siihen, tekee sitä toistoa, eli tekee paljon toistoja ja sitten se tunnetila. Sama kuin salilla, jos sä haluat isot lihakset, niin sun pitää antaa sille aikaa sillä asialla. Sun pitää keskittyä siihen juttuun ja tehdä sitä paljon. Voit tehdä toistoja, niin sitten sä kehityt siinä. Samalla tavalla henkiset kyvyt. Sun pitää uskoa siihen ja sitten sun pitää toistaa, sun pitää olla fokus. Jos sä oot silleen, että ei tää nyt varmaan toimi, mutta kokeillaan ja sitten teet kerran ja kaksi, niin ei se onnistu ja sitten sä lopetat, niin sä oot ihan oikeassa, se ei silloin onnistu. Eli kun ihminen, sitä sanotaan uskovoimaksi. Tämä ei ole mikään niin kuin kristiuskon juttu tai tietty uskon juttu, vaan uskon voima. Se, että sä uskot johonkin. Sä uskot siihen vaikka, että sä oot hyvän näköinen. Jos sä uskot siihen, että sä oot hyvän näköinen, sä oot oikeassa. Jos sä uskot, että sä oot ruma, sä oot myös oikeassa. Jos sä uskot, että uskolle ei ole mitään vaikutusta.
niin sä oot oikeassa, kunnes sä oot taas väärässä, kun se on ihan paradoksi paljon. Mutta mennään siihen, sitten tässä on tosiaan keltainen energia tuli viime vuodessa, niin tota se nyt kerrotaan siitä keltaisesta lapsesta, eli muhotti tämmöinen nainen yhteyttä, että mulle saa Facebookissa laittaa yksityisviestejä, ja sitten sähköpostiin saa laittaa myös, tuolla on tiedot videolla on Facebook, ja sitten siellä on sähköpostikin, niin tota, mielelläni luen ihmisten kokemuksia, ja sitten tuolla Facebookin Suomen Galaktisen liiton ryhmässä sinnekin voi jakaa niitä, ja se on kiva, että olette jakanut sinne juttuja. Siellä on turvallinen keskusteluympäristö, kun se on tarkoitettu näihin asioihin uskoville ihmisille. Eli jos siellä jotkut ilkkuu tai on semmoista epämääräistä eräkään, niin saa potkut sieltä sitten. Niistä valoilmiöistä voi mennä kiistelemään muihin ryhmiin. Esimerkiksi toi on niille, ketkä uskoo avaruuselämään ja sitten haluaa oppia niistä ja ketä ne on, mistä ne tulee tälleen. Niin siinä on tullut nyt aika haipakaa lisää porukkaa. Siellä on nyt 3400 tullut vissiin täyteen. Ihan kivasti. Ihan kivasti, koska nämä on nyt ruvennut aktivoitumaan. Mä veikkaan, että toi projektiplanetta maa, toi Kati ja Janne kirja, niin sekin on aika hyvin nyt avannut tätä peliä, koska siellä on mainittu tämä Galaktinen Federaatio, Galaktinen Liitto. Ja silloin, kun mä tuon noin 4 vuotta sitten perustin Suomen Galaktisen Liiton, niin se oli mun mielestä se aika oli oikea sille näistä puhumaan, koska silloinhan olin jo ollut monta vuotta tietoinen, että on tämmöinen Galaktinen Federaatio, ja siitä oli ollut kanavointeja ja muita, ja se resonoi. Ja sitten mä ajattelin, että okei, mun tarkoitus on nyt Suomen päässä lähteä vetää sitten tämmöistä Suomen Galaktista Liittoa, missä ihan keskittyy sitten avaruuselämään ja tunnetaan ne valoilmiöt ja muut, ja niitäkin voidaan käsitellä siellä jonkun verran kyllä tietysti, mutta keskitytään siihen, ketä he on, mistä he tulee, ketkä kuuluu siihen Galaktisverkoon, ja mitä viestejä he on, siihen kulttuurijuttuun, ja vetää sitä niin kuin eteenpäin. Ja nyt on kiva, että nämä on sitten ruvennut avautua, eli meidän tarkoitus on tosiaan tiedottaa näistä asioista suomeksi. Sinnekin voi liittyä jäseneksi, jos haluaa, ja joku oli just ihanasti tilannut kaverilleen synttärilahjaksen kunnianjäsenyden, niin se on kiva juttu. Siellä on paljon ilmaisia artikkeleja, niin käykää ihan subscribeamassa siellä Suomen Galaktiliitto.net-sivustolla sivu alhaalla lukee liity sähköpostilistalle, niin saat sitten aina sinne sähköpostiin, kun tulee uusia artikkeleita. Joo. Sitten täällä on tämmöinen galaktinen julistus, minkä mä luen sitten tuohon loppuun. Katsii kattoo loppuun asti. Tehdään yhdessä tämmöinen galaktinen julistus, jos haluat tehdä. Tämä on tietynlainen aktivointi, mikä tulee aktivoimaan sitten, jos te uskotte, että aktivoi, jos ette usko aktivointeihin, niin tämä ei aktivoi. Mutta joo, eli se keltainen lapsi, eli hän oli lähettänyt mun sähköpostiin tämmöinen aina viestiä siitä, ei sähköpostiin, kuin Facebookin chattiin, ja siellä sitten juteltiin, niin ääniviestinä vielä, niin oli on kuuntelin näistä läpi, ja siinä oli käynyt tällä tavalla, että hänellä on oma lapsi, joka on, jos mä nyt muistan näin ja väärin, niin saattaa olla, mutta sanotaan, että se oli, mun mielestä se oli 15. Hänellä on lapsi, joka on 15, saattoi olla nuorempikin, en nyt muistan kuitenkin, niin, ja sitten se oli ollut hänen lapsensa ja sitten muutama, kaksi hänen kaveria tai jotain oli ollut sitten yötä heillä. Tämä nainen tai äiti oli sitten mennyt, oikaan seuraavan päivänä sitten, kun ne oli heräillyt sieltä tai jotain, niin oli mennyt sitten kysellä, että oli tämä yksi lapsista oli aika keltainen, tämä yksi näistä hänen lapsen kavereista. Oli sitten mennyt siellä sanomaan vähän tälleen, että kysellä, että juoksa noita energiajuomia paljon. Ei hän juo energiajuomia. Ei joo, onko mitannut se hemoglobiini tai jotain tällaista. Ei. Miksi sä kyselet? Ja muutkin oli vähän ihmeessä. Ja sitten sanoi, että eikö se ole vähän niin kuin keltainen? Hän oli näyttänyt selvästi keltaisemmalta kuin nämä muut. Ja sitten muut oli, ei. Ja sitten se oli pyytänyt, laittakaa kädet vierekkäin. Se oli laittanut kädet vierekkäin. Ja heidän mielestä oli ihan samanväriset kädet. Hänen mielestä se oli vieläkin keltainen. Ja sitten se vertasi omaan käteensä myös. Ja selvästi oli hänen mielestään keltainen. Ja muiden mielestä hän oli ihan samanvärinen. Eli hän sitten laittoi mulle tuosta, että mitäs tässä nyt tapahtuu. Että onko nyt näin, että me ruvetaan näkemään näitä tähteläisenergioita toisissa. Ja mä uskon, että se on juuri näin. Eli nyt pikkuhiljaa meissä, kun meitä tähtisiemeni on paljon, Dolores Cannon puhui 400 aallosta, oli 50-luvulla tuli se eka aalto ja niin edespäin, ja mä oon varmaan sitä 3. aaltoa, ja sitten 2000-luvulla tuli 4. aalto on lähtenyt näissä, niillä on vielä aktivoitunut, enemmän nämä kyvyt on niin kuin mahdollisia ja käytössä näillä niin kuin 2000-luvun jälkeen syntyneenä tähtisämenillä.
mitkä on, voidaan kutsua myös kristallilapsiksi. Heillä on todella korkea energia. On kyllä on todella, todella mahtavaa. Jokaisella on se oma tehtävänsä täällä myös. Se on mielenkiintoista. Isoveljellä muun muassa on kaksi lasta, niin selvästi niissä on todella semmoiset korkeat energiat. Ja sitä vaan aika näyttää, mitä he tulee isona sitten tekemään. Mutta joo, se lapsi oli ollut tällä keltainen ja sitten hän oli tosiaan nähnyt sen ihan fyysisesti keltaisena, ihan niin kuin keltaisena paljon muut, ja muut oli nähnyt sen eri tavalla. Eli se tarkoittaa, onkohan tässä sama efekti kuin muun muassa oli se mekkojuttu, että se näytti toisessa sinisessä, toisessa näytti keltaiselle, sitten oli ne kengät, oletteko nähnyt niitä kuvia. Mulla oli muun muassa, mä näin sen ihan tarkkaan, siis mä en ymmärrä, miten joku pystyy näkemään sen punaisena vai miten se olikaan se, oliko se valkoinen ja miten se meni. No kuitenkin, niin mä että miten pystyy tälleen. Ja sitten mä sääsin niin näytön kontrastiin ja mä katsoin, sammutin valot ja katsoin valot päällä ilman valoa, että vaikuttaako valaistukset tai muut. Et ei, se näkyy ihan samana. Mutta sitten seuraavan päivän mä näin sen eri tavalla ja sitten mä sain kääntyä sen mun päässänikin yhdessä vaiheessa sille, että niin kun, mä katsoin tunnista ja se oli näin ja sitten se vaan kääntyi toisinpäin. Ja se oli selvästi, että se niin kun, siinä on tämä, mistä jo sain muutamia vuosia sitten ennen K-juttua, niin tuli mulle jo tietoa, että kaksi isompaa niin kuin aikalinaa yhdistymässä, kaksi rinnakkaista todella, kaksi kuplaa, niin kuin kaksi maapalloa yhdistyy. Mun mielestä tästä on kyse. Siihen liittyy nämä Mandela-efektit just myös. Eli Mandela-efekti ja nämä, mitkä on selvästi näin, ja sitten se onkin näin. Sitten välillä ne aikalinat niin näissä saattaa vaihtua niissä nekkoutuissa muissa. Mutta joo. Niin tässä on kyse siitä, että hän luultavasti näkee sitä energiaa, mitä näissä tähtien sisäminissä on. Eli meissä on ruvennut aktivoitumaan se kristallinen DNA, mistä puhutaan, eli se kolmas heliksi, mikä on uinuva, mitä me ei vielä pystytä fyysisesti näkemään eikä mittaamaan, eikä pystytä muuten kahta ekaakaan, niistä ei ole yhtään kuva käsittääkseni, tulee aina se AGG, se tälleen, me pystytään jollain tavalla havainnoimaan, mutta me ei olla sitä, se heleksi kaksi kierteinen, mikä on nähty, niin sehän näki sen DNA-kierteen keksijä, hän näki sen ripeillä silloin aikoinaan. Oliko LSD-ripeillä vai sienipeillä tai jollain, mutta kuitenkin niin silloin se sitten kehitettiin ja keksittiin ja sitä on niin ruvettu ymmärtää, mutta käsittääkseni sitä ei ole yhtään valokuvaa tai yhtään niin oikeata kuvaa ei ole olemassa. Saatan olla väärässä, ehkä se on kuvattu jo, mä en ole nyt erikseen sille niin syvälle lähtenyt etsiä, että löytyykö. Mutta kaikki mitä mä oon nähnyt aina ollut taiteilijan luomia kuvia ja muuta. Enkä ole saanut vielä sellaista informaatiota, että jos te olisi saatu kuvattua, niin mutta en ole suoraan nettinytkään, niin toi täytyy hakea sitä ruokaa. Mutta joo, eli hän näki sitä energiaa, mitä näissä, koska meissä nyt rupeaa aktivoitumaan nämä kyvyt. Eli se RGB-matriksi rupeaa muuttumaan meidän kollektiivissa. Ja se RGB-matriksi, eli puna, vihreä, sininen, niin se rupeaa muuttumaan meidän kollektiivissa, mutta se ei muutu sillä, että kaikilla samaan aikaan, vaan se lähtee näistä tähtisiemenistä ja muista. Mitkä on tullut tänne aktivoitumaan, ja sitten kun se aktivoituu muussa, niin se yleistyy muille. Jos mietitään jotain 1910-lukua, 1920-lukua, niin skeittaaminen ei varmaan ollut kauhean yleistä. Jos oli, niin ehkä oli silloin, en tiedä koska eka skeittilauta tehtiin, olisiko ollut 40-luvulla, en tiedä, nostan käden pystyyn taas, en tiedä kaikista kaikkea. Mutta sanotaan, että se oli 1945 tehtiin eka lauta, joku prototyyppi, ja sitten sit joku niinku, vähän niinku mahallaan makollisiin päälle meni eteenpäin tällä. Sitten se lähti sitten kehittyä, ja sitten se joskus yleistyi vaikka nyt 80-luvun alussa pikkuhiljaa. Ja nyt se on yleistynyt, nyt se on niinku sellainen, että se on käytössä. Siellä on yksi taito tullut lisää, yksi teknologia tullut lisää. Tältä vaan nämä kehitykset menee eteenpäin. Mutta se on lähtenyt sieltä, että jollain yhdellä on ollut, ehkä kahdella kolmella on ollut se. Ja siinä on ruvettu rakentaa ja niin edespäin ja tälleen. Mutta samalla tavalla nämä meidän kyvyt tulee avautumaan. Eli me ruvetaan näkemään oikeasti toisissamme enemmän sitä energiaa. Ja ehkä tulee semmoinen fiilis, että me ruvetaan, tai että me niinku muututaan, me nähdään toisissamme niitä muutoksia myös. Että eikö sulla ennen ollut tommoset, niinku, ei ollut noin kirkkaat silmät, miksi ne on niin kirkkaat nykyään? Tai jotain tämmöisiä. Tai että sus näkyy semmoista sinistä energiaa ympäri. Että mä näen, niinku, että niinku, aika jännä, niin kuin, että ehkä ihmiset rupeaa näkemään näitä auroja ja muita. Okei, eli toi on todella tärkeä nyt, ja jos joku on nähnyt samalla tavalla tämmöisen keltainen lapsityylin, että ihmisessä jotain, mitä muut ei näe, niin
Kansi tarkkailla sitä fiilistä ja kerro siitä ainakin minulle. Mä haluan kerätä näitä enemmän, näitä juttuja ylös. Ja mitäs tässä oli vielä? Sitten oli se siunaaminen, mikä on hyvin tärkeää, mitä mä oon nyt ihan tässä, ihan vasta lähiviikkoina ruvennut tekemään. Mulla on mennyt tämä oma psyyke. Tietyllä tavalla mä oon pystynyt nostamaan sitä värähtelyä. Et mähän olin johonkin 30 asti niin kuin masentunut. Ja sitten tiettyjä steppejen kautta pääsin mun masennuksesta eroon. Ja siinä iso osa oli se Buddhasta kertova kirja, missä se tosiaan, sehän syntyi rikkaaseen perheeseen, se asui siellä niin kuin kuninkaan, se oli kuninkaan poika tai joku tämmöinen, ja sitten se meni jollekin tietäjälle, se tietäjä sanoi, että hänellä on kaksi tietä, hänestä tulee joku suuri mestari, henkinen mestari, tai sitten hänestä tulee, hän jatkaa sitä kuningaslinjaa, eli hänestä tulee seuraava kuningas. Hän ei koskaan ollut nähnyt köyhyyttä mitään. Se oli aina asunut siellä linnassa ja muuta. Sitä ei päästetty köyhien baariin tai muuta. Mutta hän sitten yksi päivä lähti sieltä luvatta ja näki ensimmäistä kertaa köyhiä. Ja ymmärsi sen, että hän ei ollut koskaan ollut onnellinen oikein. Hirveästi oli materiaa ja kaikkea tämmöisiä dopamiinipiikkejä, että nyt vedetään suklaata, tulipas hyvä olo. Tiedätkö tälleen? Niin myönnän itsessäni myös, sitä pitää olla vähän paheita. Mutta hän ymmärsi sen, että hän ei ollut sisältä onnellinen. Hän etsi sitä aina jostain, mutta se, niin, hän ymmärsi, että ihmiselämään kuuluu kärsimys. Ja hän tietoisesti sit lopetti syömisen pitkäksi aikoihin. Oliko se monta kuukauttakin, eli asteekkina otti vaan jotain almuja, mitä annettiin. Eli kuningan poika valitsi aika mielenkiintoisen tien. No häntä ei sitten kauheasti sekään auttanut se köyhänä olla, sekään ei tuonut hänelle sisäistä onnellisuutta. Hän lähti sitten jossain vaiheessa oli alkanut myös syömään, hän oli kerännyt niin kuin jonkinlaisen seuraajakunnan siinä jo, ja sitten kun hän rupesi syömään, niin seurakunta hylkäsi, ne seuraajat hylkäsi hänet, koska hän rupesi nyt syömään, kun tämä Aztec-jutun piti olla se, että tämän kautta pääsee Jumalan luota, mikä onkaan. Ja no hän sitten päätti, että hän oli lapsena istunut puutarhassa puun juurella, ja hän oli ollut onnellinen, aurinko oli paastunut ja muuta. Aurinko oli paistanut. Niin hän sitten päätti, että hän menee sinne puun juurelle istumaan. Hän istui siellä niin kauan, että hän on onnellinen. Ja hän oli päättänyt sen, hänessä oli se intentio, se voima, se energia. Nyt mä teen sen. Koska hänellä oli se voima olla syömättäkin 60 päivää putkeen tai jotain, 40 päivää mitä olikaan. Tai silloin oli tämmöisiä pitempiä jaksoja, välillä sai vähän ja sitten tälleen, mutta kuitenkin niin. Eli hän pystyi mihin vaan. Käytännössä hän oli, se intentio oli niin vahva, se fokus oli niin vahva, se tahto oli niin vahva. No hän meni istumaan siihen puun juurelle meditoimaan ja sulki silmät ja istui siinä. Sitten rupesi tulemaan erilaisia negatiivisia sotajoukkoja tai tämmöisiä mörköjä. Sieltä tuli yksi, mitäpäs nyt tapahtuu, kun silloin se yksi nainen katsoi sinua negatiivisesti ja tuomitsi sinut. Okei. Se oli katkeruuden henki. Sitten se tuli, mitäs sitten tämä, kun sinua pienenä löytämä? Se oli vihan henki. Se huomasi, että se oli vähän se sama, mutta siellä aina erilainen, se aina heitti erilaisen maskin päähän. Ja välisiä tuli pelastuksen henki, että mutta minä vapautan sinut, älä kuuntele näitä. Minä vapautan sinut. Se ei uskonut sitä. Kaikki oli sitä samaa energiaa. Ja sitten hän tavallaan voitti ne sotajoukot, sitten ne kaikkos pois vaan sen valon äärestä. Ja tuossa mä tajusin, että mähän olen niin kuin samalla tavalla toiminut. Tai siis kun niitä on tullut, siis samalla tavalla meidän ajatus toimii, että niitä joukkoja tulee, mutta ongelma on siitä, että me lähdetään kuuntelemaan niitä tarinoita, mitä niillä on. Ja silloin tuli silleen, nuorempana tuli paljon niin kuin juotua aina baareissa joka viikonloppu, perjantai, lauantai ja kesä sitten välillä keskiviikkoakin, niin ei ollut semmoista kunnon taukoa siinä muuta, niin aina sitten, mutta kuitenkin niin, niin sitten öisin aina mietti sitä välillä, että miten oli mennyt viime viikolta ja edellisellä viikolla, että kun oli halunnut jonkun naisen kanssa tulla sieltä sitten kotiin ja sitten oli ollut hyvä kontakti, oli juotu siellä juteltu ja sitten se
mä aina menen vessaan ehkä jälkeen se katosi. Niin sitten tulee se katkeruuden fiilis, että mitä jos, miksi en mä mennyt sinne vessan eteen odottamaan. Se olisi mennyt eri tavalla, jos mä olisin mennyt sinne vessan eteen odottamaan. Sitten mä tajusin, että 12-vuotiaasta asti ryypännyt ja muuta silloin, niin, ja yli 10 vuotta ollut tuossa loopissa. Eli yksikään tuommoinen strategiointi katkeruuteen perustava ajatus, niin ei ollut muuttanut koskaan yhtään mitään. Ehkä joskus kerran olin saanut sitten jonkun vingin, mutta ei se olisi muuttanut yhtään mitään, jos mä olisin nyt sitten ottanut siitä ajatuksia ensi kerralla, kun nainen lähtee vessaan, niin mehän pääsi sinne vessaan eteen odottamaan. Että ei se olisi muuttanut sitä energiaa. Sitä niin kuin pelokasta itseään, niin sitä niin kuin katkeroituvaa, sitä niin kuin pettymyksiin takertuvaa itseään, niin se ei olisi muuttanut sitä mihinkään, se, että onko mä vessaan edes vai en. Ja ehkä se niissä hetkissä saattoi olla, että se naisen tarkoitus oli lähteä vessaan ja siitä himaa, ei se halunnut välttämättä edes mitään seuraa. Se ei se olisi muuttanut sitä tilannetta. Ja siis, mutta näin niin kuin ja ei musta niinku mitään vikaa, eikä hänessäkään mitään vikaa. Näin se juttu niinku meni. Mä en edes muista, kelles naisesta mä puhun nyt, tiiäksä. Et ne viikonloput oli aina tollasia, ja sitten aina toistettiin sitä samaa. Ja sitten varsinkin nuorempana, se oli koko ajan se pillu, oli niinku mielessä koko ajan, tiiäksä. Et kun sä juttelet sen naisen kanssa, niin sit sä mietit jostain, että okei, missä vaiheessa ja miten tää mahtaa tästä onnistua. Ja on siellä pääsisällä koko ajan. Sit jos sä vaikka kysyt, mikä sun lempileffa on, niin sitten täytyy niinku miettiä, että miten mä sanon sen, mikä se mun lempileffa on, että mä vaan sillä, niinku, sillä saisin sen naisen jotenkin. Eli siellä hukataan siihen, niinku, se energia syljetään koko ajan sinne ulos, ja ei ole sitä sisällä olevaa minua enää käytännössä ollenkaan. Vaan on se ainoastaan se, että mihin mä voin hänessä kiinnittyä, että mä voin antaa sen saman, että hän tykkää minusta hänenä sitten. Eli se koitetaan miellyttää toisiin, koitetaan sanoa asioita. Niin se oli tosi paljon silloin päällä. Ja se on just se, että se uskotaan niihin maskeihin, mitä meillä on ne, mitä vaikka lapsuudessa on tapahtunut jotain, tai vaikka viikko sitten on tapahtunut joku, ja sitten takertuu siihen katkeruuteen, että okei, no ensi kerralla. Ja sitten yksi on se, että sitten rupeaa tuomitsemaan niitä asioita myös. Enhän mä saa olla katkera. En mä saa olla vihainen, pois minusta. Joka tarkoittaa sitä, että kun sä tuomitset sen tunteen, niin se on sitten se, että sä tulella vois sammuttaa tulta. Jos sä oot katkera ja sanot, että mä en saa olla katkera, että pois katkeruus, tää on huono tunne, ei saa olla katkera, niin sitten se jää sinne. Ja monesti siinä vaiheessa, kun sä rupeaa tuomistamaan, niin sä et edes tiedä sitä tunteen nimeä, sä et edes tiedä, että se on katkeruus. Mullakin niin kuin oli varmaan 15 vuotta ollut katkera asioista ennen kuin mä en pysty nimeä, mikä se tunne on, koska se aina tuomittiin se, että nyt on jotain elämää. Ei niinku. Tai sitten lähdettiin siihen tarinaan, että niinku mentiin siihen katkeruuteen, mutta sitten siinä vaiheessa jossain sit se aina taas sinne alle piiloja. Sen kirjan kautta mä ymmärsin, että okei, mä rupesin ymmärtämään ja tuntemaan niitä energioita, mitä tulee sitten. Mä annoin niiden tulla täysin, okei, nyt tulee tästä tämä katkeruus. En mene tarinaan mukaan, se tuli heti, niin kun, että se tunne tulee, että hei, mitä sitten viime viikon aivan niin? Hyväksyn tämän tunteen, mutta en takerru sen, en lähde siihen tarinaan mukaan. Sitten oli pettymys ja mitä kaikkea, niitä traumojakin tuli joskus ja tälleen. Mä vaan hyväksyn ne, mutta sitten siinä vaiheessa mulla oli se, että mä nimesin ne, kun mä huomasin, että se on aina se maski muuttuu ja sitten siellä jossain vaiheessa tulee se, että okei, no niin, ei toimikaan niin tavallaan näin, niin sitten sieltä tulee, että no niin, mutta tässä onkin pelastaja. Täältä tuleekin pelastaja, mikä sitten sanoo, että asiat menee näin ja näin. Nyt tähän on niin kuin, että ei se ole sitä samaa, niin kuin se aina vaihtaa sinne. No niin kuin sama, tavallaan sama jengi, mikä kiusaa sua, mutta joku esittää välillä hyvistä siellä, että hei, mutta älä nyt hienosti taistelit noita vastaan, mutta hei, tuuppa minun kanssa tänne. Otetaan pari snapsit tuossa. Eli se on myös sitten, niin kuin vetää sinne alas. Kuitenkin. Mä rupesin nimeä sit vaan kuuntelin sitä energiaa vaan semmoisen energiana, mikä tulee. Kivais mä en edes nimennyt mitään, koska mä tiedän, että se aina vaihtuu, niin mä sanoin vaan häiri. Kato, miten se tuntuu mun kehossa. Toistin sitä vaan. Sitten välissä katkesi ja alkoi joku uusi ja sitten taas alkoi. Ja mä huomasin, että se niinku
tuntuu, että tuolta tulisi yksi, tuolta tulisi yksi, tuolta tulisi yksi, tuolta tulisi yksi, ja ne on kaikki sitä samaa energiaa. Se niin kuin rauhoitti ja se auttaa semmoiseen niin kuin ahdistuneisuuteen ja tämmöiseen todella hyvin. Mutta sitten tämä uusi etappi on nyt se siunaaminen. Eli mä siunaan suoraan mun yhteyteni kaikkiin juttuihin. Se on hyvä siunata se oma yhteys. Se suhde, mikä mulla on katkeruutta kohtaan, mä siunaan sen. Siunaan sen. Ja kiitos yhdelle naiselle, joka laittoi mulle sillä tavalla, oli laittanut sähköpostiin viestiä, että hän oli saanut veronmätkyt. Olikohan 26 euroa joku kohtuu pieni summa. Se oli kuitenkin alle 60. Siinä summalla ei ole mitään väliä, mutta joka tapauksessa hän oli saanut veronmätkyt ja hän oli laittanut mulle viestiä, että hän oli kirjoittanut sinne, että verovirasto osoittaja ja kaikki verovirasto ja lapsille sinne. Ja siunannut sen kuitin käsissä ja lähettänyt sinne paprikteen. Eli hän oli siunannut sen omassa mielessään, mihin ne rahat menee. Ja tämä on se hieno juttu. Ja sehän niin kuin, se energiteettisesti se oikeasti toimii. Jos et sä usko siihen, se ei toimi. Jos sä uskot siihen, se toimii. Kaikki toimii uskon kautta tässä maailmassa. Ja mieti, jos 1000 ihmistä uskoo tuohon, jos 1000 ihmistä rupeaa tekemään siunaa niitä kuitteja, niin aika paljon se korruptio muuttaa ehkä muotoaan ja se ehkä rupeaa puhdistumaan ja sitten sieltä avautuu uusia juttuja ja niille ihmisille tulee hyviä juttuja ja niiden lähiympäristössä menee hyviä asiat ja se on just se. Että me pyhitetään kaikki, me pyhitetään meidän ruoka, me pyhitetään meidän vesi, me siunataan kaikki asiat. Ja sitten kun jotain tulee, mitä tahansa surua tai jotain, niin mä siunaan tämän surun, mä siunaan suhteeni tähän suruun. Niin silloin ei tarvitse nähdä siihen mitään negatiivista, kun sen siunaa. Ja siunaan tämän ihmisen, mihin tämä suru liittyy. Ja mä siunaan nämä ja mä siunaan tämän tilan, missä mä oon. Ja mä siunaan kaiken. Mä siunaan tämän päivän, mä siunaan minun suhteeni mun menneisiin päiviin. Mä siunaan mun suhteeni tulevaisuuteen, mä siunaan mun tulevaisuuden. Mä siunaan tämän, mä siunaan mun kaikki pelot, mä siunaan kaikki mun hyvät asiat, mä siunaan kaiken materiaalia, mä siunaan koko maapallon ja kaikki ihmiset. Näin mä oon ruvennut tekemään joka päivä. Ja ei oikeastaan haittaa mikään. Nyt tosiaan on se juominenkin ollut sitä kerran kuukaudessa ja meininkiä. Tässä kuussa on yhtenä päivänä juonut 5 ja sitten tuossa lauantaina oli semmoinen, että juotiin niin kuin vähän reilummin sanotaan näin. Eipä juuri tullut krapulaa, kun mä siunasin sen homman. Mä sanoin, että mä siunaan suhteeni tähän alkoholiin ja mä siunaan sen sillä tavalla, että sieltä tulee just ne, mitä pitää tulla ja menee pois ne, mitä tulee. Niin olihan siinä semmoista pientä, mutta yleensä mulla on kestänyt se krapula. Varsinkin noissa pahimmissa ajoissa, kun oli, ennen kuin mä niin kuin rupesin vähentää sitä, niin oli sillä, että se kesti 2 vuorokautta se krapula. Että seuraava vuorokauden meni nukkuessa, ja sitten seuraavan vuorokauden jonkin 8 iltaa asti, niin särki päätä ja oli paha olo ja semmoinen niin kuin ihan. Että nyt tämä on niin kuin muutettu ja mä oon siunannut tämän asian ja mä siunaan sen, että mä oon vähentänyt juomista ja mä siunaan sen, että tämä kevät menee kivasti mehujen kanssa ja niin edespäin. Mehu on ihana. Mehu on hyvä. Suosittelen siis tuore mehu ja tämmöisiä, ei mitään juussi sokeritettuja tai makujuttuja, vaan semmoisia, missä on aitoa hedelmää, niin niitä mä itse ainakin suosin. Eli siunataan asioita. Ja mä oon siunannut mun kanavan, mä siunaan mun kanavan tässä julkisesti uudestaan. Mä siunaan mun kanavan, mä siunaan mun katsojamäärät, mä siunaan mun katsojat, mä siunaan mun videot, mä siunaan mun suhteeni mun videoihin, mä siunaan mun suhteeni mun katsojiin, mä siunaan mun suhteeni mun kommentteihin ja niin edespäin. Mä siunaan nämä kaikki. Mä siunaan ne ihmiset, mitkä siellä välillä pärisää ja purkaa niiden paha oloa, mä siunaan ne. Ja mä oon ruvennut tekemään sitä myös, että jos joku on silleen heittää jotain negatiivista, niin mä oon sitten laittanut sille, että jotain siihen ja sitten siunaa sitä päivääsi. Tälleen. Koska jotkut tarvitsee sitä vähän enemmän myös kuin me niin kuin. Mutta tarvitsee siunasta vähän enemmän. Mutta hei, nyt tehdään sellainen galaktinen julistus. Eli tässä tarkoituksella irrottaudutaan
orjuudesta, eli meidän kahleista matriksista me irrottaudutaan. Eli siitä, että me ollaan oltaisiin valtion hyödykkeitä, minkä tarkoitus on vaan maksaa veroja ja käydä töissä ja tuottaa rahaa niille hallitsijoille ja tukea tätä niin kuin hallintajärjestelmää. Niin tällä me irrottaudutaan siitä irti ja me julistetaan meidän suvereniteetti, eli meidän oikea vapaus, se meidän oikea sisi, mitä me ollaan. Ja tämä menee näin, otas. Joo. Ja tämä on niin kuin suunnattu myös, varsinkin jos kuulette Suomen galaktiseen liittoon, niin toivon, että jokainen tekisi tämmöisen ääneen, koska se tarkoittaa sitä, että me julistutaan galaktisiksi ihmisiksi. Ja me kunnioitetaan universumin ja galaksin lakeja. Mutta sitten jos on jotain epämukaisuutta ihmisten keksimissä hallintaorjutuslaeissa, niin me irrottaudutaan niistä tässä samalla. Me tehdään galaktinen julistus nyt. Voit toistaa perässäni. Olen vapaa keho, verta ja liha, soluine ja muine kaikkineen. Eli olen vapaa keho, verta ja liha, soluine ja muine kaikkineen. Mä pidän mun kättä, koska mä sanon myös näin. Olen vapaa mieli. Olen vapaa mieli. Olen vapaa henki. Olen vapaa sielu. Jos voi käyttää kumpaa sanaa. Eli me ollaan myös muuta kuin tämä fyysinen keho meidän mieli. Olen galaktinen ja universaali. Olen galaktinen ja universaali. Olen rakkaus. Olen rakkaus. Mitä me niin kuin ytimessä ollaan? Niin se on ja niin se on oleman. Niin se on ja niin se on oleman. Sitten tässä on kakkososa. Tämänkin saa sitten lausua, jos haluaa. Tämä vähän jatkoa tähän. Toimin galaktisten ja universaalien lakien kautta. Toimin galaktisten ja universaalien lakien kautta. Maallisten ihmisten keksimät byrokratialait eivät vaikuta minuun. Maallisten ihmisten keksimät byrokratialait eivät vaikuta minuun. Eli kun me puhutaan universaaleista laista, galaktisista laista, niin ne on semmoisia syy-seurauslakeja esimerkiksi. Jos mä lyön jotain, niin se suuren todennäköisen lyö mua takaisin. Se ei tarkoita sitä, että sä voisit vaan lähteä tekemään rikoksia esimerkiksi. Mutta se, että kun kaikenlaista byrokratia ja muut bla bla bla, tiiäksä, niin ne ei vaikuta meihin. Toimin oman tuntoni mukaan mahdollisimman hyvällä tavalla. Muita sekä itseäni kohtaan. Toimin oman tuntoni mukaan mahdollisimman hyvällä tavalla muita sekä itseäni kohtaan. Minä on se oma tuntoni, joka voidaan toimia. Se on yhteydet universaaleihin lakeihin. Pyrin yhteiseen hyvään ja kehityn paremmaksi. Pyrin yhteiseen hyvään ja kehityn paremmaksi. Tämä me ollaan tänne tullut tekemään. 7 ihmiskuntaa maapalloa eteenpäin. Tässä on mun tämmönen kanavoitu tiedustus. Mulla on nyt tullut tämmösiäkin tulee. Vähän tuommoinen ehkä lapsenomainen. Ja noissa on tuommoista abstraktia ja muuta. Täällä oli, oliko täällä joku toinenkin? Joo, tässä oli tämä, missä sitten sanottiin se keltainen energia. Tuo nyt rupeaa muodostumaan noita kasvoja. Tässä ei ole varustuksia tehty eikä muuta, toi vähän kesken. Mutta toi oli silleen, että mä annan mun käden käytännössä liikkua. Eli tämä niin kuin, tavallaan mun kautta piirrettiin. Piirrettiin sitten tuossa ja... Näitä on mielenkiintoisia, koska mähän voin tuohon tehdä jotain, niin kuin sitten mä voin ottaa sitten kuva ja sitten siitä se AIlle. Ja sanoo AIlle, että teet tuosta hahmoa, niin se ottaa ne... Se pystyy tekemään sitten niin se fokusemainen 3D-kita tälleen. Eli tuossa on vähän niin kuin äärirajoja ja muuta, että okei, tuolta sä voit näyttää ja
Joo, voi sanoa, mitä siinä näkyy siinä kuvassa. Semmoistakin tekniikkaa voi sitä suota harjoittelemaan ja kokeilla ja tekemään. Mutta tämä video on nyt sopivan pituinen, niin pitäkää oikein mukava päivää teille ja nautitaan elämästä. Best point. Se on morja.